Ristinollapeli, prosenttiluku ja murtoluku vastaavuuteen. Pelissä voidaan valita miettimisaika, säätää sopivaksi 60 sekuntia eli minuutti ja näin saadaan sitten nämä murtoluvut, joita vastaa sitten täällä prosenttiluku. Peli etenee niin, että valitaan aina ensinnä murtoluku, sen jälkeen täältä vastaava prosenttiluku. Murtoluvuissa selviää yleensä laventamalla sadasosiksi. Esimerkiksi tässä 4 laventamalla saadaan 96 osoittajaksi, eli näin pelimerkki tähän, jolloin siirtyy vuoro sitten. Nyt jos haluaa merkin tänne, silloin sitten pitää tietysti miettiä, mistä 14% vastaava murtoluku löytyisi, ja silloin tehtävä on vaikeampi, jos täältä ei suoraan löydy sadasosista. Niin, tässä on sitten minuutin kuluessa löydettävä sopiva. Ja se voi olla joskus vähän hankalampi. Sitten voi aina valita tietysti 4:48. Noin. Eli pelin idea on se, että jos saa 3 pelimerkkiä peräkkäin, vaan pystyy vinoon, niin saa lisää pisteen aina jokaisesta 3 rivistä. Eli pelin ei ole selvä vielä, vaikka toisella olisi enemmän pisteitä, koska lopussa voi saada hyvinkin paljon pisteitä oikealla valinnalla. Ja pelin voittaja on tietysti sitten se, jolla on eniten pisteitä.